Superpossu lähestyi Marjoa superturbo ylinopeutta ja oli sekunnin tuhannesosista kiinni, kerkeäisikö Superpossu ajoissa paikalle. Eikä kukaan tiennyt, miten lopulta tulisi käymään. Edes tekijä itse ei tiennyt, olisiko tarinalla onnellinen loppu, vai olisiko tämä se päivä, jota kaikki ovat pelänneet, ja Marion peli päättyisi game overin, ja Superpossu kokisi saman kohtalon kuin lukemattomat lajitoverit ennen häntä, ja joutuisi jatkamaan seikkailujaan jonkun toisen ruoansulatusjärjestelmässä. Tilanne vaikutti mahdottomalta ja toivottomalta, mutta onneksi Superpossu tiesi, että niin kauan on toivoa, kun on akkua, ja niin kauan kun on akkua, on mahdollisuuksien ja mahdottomuuksien maassa, on mahdottoman muuttaminen mahdolliseksi mahdollista. Ja olihan hän näyttänyt mahdottomalle monta kertaa aikaisemminkin kaapin paikan ja sen, mistä se kana pissii. Superpossu alkoikin heti miettimään, kuinka ihmeessä voisi lyödä ton jättihain, ton 100 metriä pitkän ja 1010 kiloa painavan pedon, jonka hampaat oli metrin mittaisia ja jonka suuhun mahtuisi 100 pizzapalaa kerralla. Hän tuli tulokseen, että tätä taistelua ei voitettaisi pelkästään suurien pakaralihasten ja treenatun yläkropan avulla, vaan oli käytettävä jotain muuta. Superälyä. Oli kaivettava esiin taktiikkakirjat, mietittävä kaikki vaihtoehdot läpi ja keksittävä sikahyvä taktiikka, että saisi mahdollisimman hyvän voittoprosentin hain päihittämiseen. Superpossu lähtikin käymään mielikuvien avulla läpi kaikki mahdolliset taktiikat. Lähestyminen superturbo ylinopeutta, tiukka ote Marion henkseleistä, paluu takaisin lähtöruutuun kulkematta hankinnan kautta. Onnistumisprosentti 1. Riskit, paluu lähtöruutuun ei onnistuisi ja joutuminen hankitaan. Piti keksiä jotain muuta. Lähestyminen valtavaa röhkintää pitäen, joka myös supersankarin karjuntana tunnetaan. Pelottava ja päättäväinen ilme kasvoilla ja säikäyttää hai pois. Onnistumisprosentti 5. Riskit, joutua naurun alaiseksi ja hain ruuaksi. 5% ei ole luottamista kuin pokeripöydässä, ja nyt oli pelissä isommat panokset kuin piirretyt paperinpalat. Entäpä jos lähestyisi haita, ja juuri hain kohdalla päästäisi ilmoille valtavan hajupommin, saaden lihan haisemaan mädäntyneeltä, ja hai menettäisi ruokahalunsa. Onnistumusprosentti 10. Riskit. Toisen mieltymyksistä ei voi ikinä olla varma, ja kiusaus päästä maistamaan supersankarin lihaa olisi liian kova, vaikka parasta ennen päiväys olisikin jo ummessa. Entäpä jos lähestyisi haita alistuneena? Ottaisi koiranpentuilmeen kasvoilleen, näyttää niin lutuselta, jolle kukaan ei voisi tehdä pahaa. Neuvottelisi molempia osapuolia tyydyttävän ratkaisun ja lupaisi tarjota haille vuoden pizzat ilmaisiksi. Onnistumisprosentti 15. Riskit. Vaikka kasvojen perusteella Superpossu näyttäisi viattomalta ja suloiselta, jolle kukaan ei haluaisi tehdä pahaa, supermuodokkuutensa takia hai kokisi Superpossun uhkana, ja neuvottelussa ei löydettäisi samaa säveltä kielimuurin takia. Vaikka Superpossu kävi kaikki taktiikat läpi, ei hän ollut tyytyväinen voittotodennäköisyyksiinsä, ja joutuisi ehkä sittenkin vain luottamaan voimaansa. Lähestyminen ylhäältä superturbo ylinopeutta muodostaa itsestään superpommi ja osuma hain kuonoon, joka on sen heikko kohta. Onnistumisprosentti 20. Riskit. Iskussa ei olisi tarpeeksi voimaa ja joutuminen hankitaan. Taktiikka ei ollut hyvä, se oli huono, mutta se oli huonoimmista paras. Todennäköisyydet oli laskettu, vedot oli asetettu. 20% Superpossulle, 80 jättihaille. Nallekarkit eivät olleet menneet tasan, voimasuhteet pahasti pielessä. Superpossu lähti päättäväisesti matkaan, pelaten niillä prosenteilla, mitkä oli annettu.
ja lähestyi haita kovaa vauhtia. Oli kerättävä kaikki voimansa yhteen terävään iskuun. Superpossu palasi vielä hetkeksi elämän syvimpään olemukseen ja sulki silmänsä. Ja hengitti sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Ja sitten välähti. Älyn väläys. Bingo! Juuri tätä Superpossu oli hakenut. Lamppu oli syttynyt. Yllätyshyökkäys. Miten ihmeessä mä en ajatellut yhtään yllätyshyökkäystä? Yllätyshyökkäyksessä on se hyvä puoli, että sillä on aina prosentit 50-50, koska kukaan ei tiedä mikä se yllätyshyökkäys on, joten sille ei voi laskea prosentteja. Nyt piti vain keksiä, mikä se yllätyshyökkäys olisi, ja Superpossu alkoikin heti pohtimaan asiaa. Entäpä jos lähestyisi haita vedestä? Haastaisi hain omalla vahvuusalueellaan. Sitä hän ei varmasti osaisi odottaa, että kukaan olisi niin tyhmä ja rohkea, että tekisi sellaista. Tilanne oli muuttunut, ja nyt Superpossulla oli yllätysmomentti puolellaan. Prosentit olivatkin yhtäkkiä 50-60. Kolikon heittoa. Tilanne ei ollut hyvä, kun panoksena oli pääsy seuraavaan kenttään, tai game over, mutta paljon parempi kuin se oli aikaisemmin. Superpossu vaihtoi kurssia ja koukkasi hain taakse. Kaivoi surffilaudan esiin ja hyppäsi aallon päälle. Samalla hänet valtasi toi vapauden tunne. Sama tunne, joka hänellä oli ollut pienenä possuna, kun hän ensimmäisiä kertoja surffasi. Tietämättä maailman vaaroista ja huolista, toi tunne saattoi olla ratkaiseva, että pystyisi päihittämään hain. Tunne, joka auttoi tyhjentämään mielen, elää hetkessä, olla aallon vietävänä. Superpossu lähestyi haita takapäin kuolleesta kulmasta, jotta hai ei näkisi häntä. Vasta tuuleen, jotta hai ei haistaisi häntä. Ja juuri ajallaan, aivan kuin VR:n juna, ilmestyi valtava hyökyaalto. Se, jos joku, oli henkeä salpaavan kaunis näky, kun Superpossu kesytti aallon ja ratsasti sen harjalla kohti haita. Ja aallon avulla hän pystyisi hyppäämään hainkinan ylle. Aika oli koittanut ja sankariviitta oli tarjolla. Ja Superpossu pukeutuikin siihen ja kaivoi pommin esiin. Ja liiteli kevyesti kuin keijukainen hainkinan ylle ja pudotti pommin. Summeri oli soinut, mutta heitto oli ilmassa. Ja sinnehän se sujahti, sukkana sisään, kuin Markkasen kolmonen. Ja varoituksena kaikille, kohta paukkuu.